Se on Roposen Toni täältä videoblogeista. Hyvää huomenta. Eilen Rovaniemen viikonlopun jälkeen ajelin Haukiputaalle ja Riittaleessa jäi sinne huilaalle ennen Rukalle siirtymistä ja itse ajoin sitten illan mittaan vielä Jyväskylää Heikkisen Matin luo ja tänään tehdään viimeistelyharjoitus kohti Rukaa. Eli vaikka täällä on vähän lunta ladulla, niin olosuhteet kuitenkin sen verran heikot ihan huippukovan harjoituksen tekemiset tehdään se tuossa Kihun matolla, joka toimii Matilla erinomaisesti. Huomiota Suomen Cupin viikonlopusta, eli paljon oli keskustelua siitä, että latu oli aika helppo, ja niin se olikin aika helppo. Ylämäet oli 30-35 sekuntia pitkiä, ja sitten oli pitkät palautukset. Mutta mun mielestä aina pitää muistaa se, että meillä on loistava kilpailujärjestelmä, ladut oli aivan loistavassa kunnossa, ja saatiin hienoja kilpailuja. Ja kun ajatellaan nyt tätä tulevaa kautta, niin meidän sprinttereille tuleva Rukaan viikonloppu on äärimmäisen tärkeä heille. Kaikki sprinterit saa loistavan valmistautumisen perinteisen sprinttiin Rukalle tuosta lauantain kilpailusta. Ja se näkyy myöskin tulosliuskassa. Meidän sprinterit teki erinomaisia hiihtoja naisissa. Leena Nurmi hiihti Oloksella erinomaisen hyvin, hiihti myöskin todella hyvin Rovaniemellä. Lupaa hyvää Leenalle kohti Rukaa. Miehissä kaikki sprinterit itse asiassa osoitti erittäin hyvää, terävää hiihtämistä. Luonnollisesti Lauri Vuorinen oli semmoisena oikein bonuksena, koska tämä jaksaminen, mikä Laurilla on ollut välillä vähän hakuusessa, niin oli hyvällä mallilla. Kuitenkin kilpailu kesti reilusti yli 20 minuuttia. Ja sitä kautta niin odotan myöskin Laurilta erinomaisia edesottamuksia tulevana viikonloppuna Rukalla. Hakola jatkaa samaa rataa, on erinomaisessa kunnossa ja onneksi kaikki sprinterit myöskin jätti tuon sunnuntain kilpailuväliin ja kunnolla pystyvät sitten palautumaan ja valmistautumaan tulevaan Rukan koitokseen. Normaalimatkahiihtäjät varmasti vähän kritisoi sitä, että on vähän liian lyhyitä ylämäkiä ja se onkin ihan luonnollista, kun mietitään maailmankappia, jossa on pitkiä nousia, niin latu ei välttämättä hapenotollisesti palvele normaalimatkahiihtäjä. Mutta alkukaudesta mun mielestä on äärimmäisen tärkeä urheilijoiden ymmärtää, että kaikista laduista on aina hyötyä siinä omassa valmistautumisessa. Jos mä ajattelen esimerkiksi Riitta-Liisaa, toi perinteisen latu on todella helppo hänellä, ja kun perinteisen sprintti on hänelle vaikea aika-ajoinen, niin on tärkeä kuitenkin tehdä tollaisia kilpailuja, että joudutaan vähän omaa ylivauhtia hiihtämään. Sitä kautta on huomattavasti helpompi sitten saada sitä tekniikkaa ja rytmiä noissa pitkissä nousuissa hyvälle mallille. Hänellä on vahvuutena kuitenkin se jaksaminen, ylämäki jaksaminen, hapenotto, ja se tulee luonnollisemmin ja on tärkeää, että se alkuvuodessa saa semmoisia kilpailuja, jotta tuo lihaksisto myöskin alkaa toimimaan. Silloin ei voi pelkästään katsoa tulosliuskaa, vaan miettiä omista lähtökohdista se, miten hyvin tämä palvelee sun valmistautumista tuleviin koitoksiin. Sitten taas vapaalla, kun mietitään, niin vaikka vapaalla latu onkin kohtalaisen helppo, niin siinä ne aavistuksen verran kuitenkin tasoittuu, koska siinä pidetään yllä koko ajan niin kovaa vauhtia ja jalkoja pitää sauvottelustelu käyttää, että päästään ehkä vähän paremmin sinne hapenotoalueelle, mutta silti aikalaista tempohiihtämistä verrattuna esimerkiksi tuleviin kilpailuihin Davosissa, mutta silti noista kilpailusta on hyvä nimenomaan sen lihaksiston toimivuuden kannalta. Ja vaikka Iivokin vähän kritisoi sitä, että olisi halunnut päästä vähän rankempiin maastoihin, mutta tuossa kovassa vauhtisessa hiihdossa, kun Iivon tekniikka selvästi mennyt eteenpäin ja se on aika valmista toi vapaankin hiihtäminen näihin helppoihin maaston kohtiin, niin uskon, että se tulee olemaan myöskin hyvällä mallilla noihin pitkiin nousuihin, mikä kuitenkin luonnollisesti on se Iivon vahvuus. Erittäin hyvä konsepti on Suomen Cupi edelleenkin. Olen iloinen siitä, että paljon on hiihtäjiä hyvässä kunnossa. Laura Mononen näytti olemassa hyvässä kunnossa ja varmasti perinteisen kympiltä odottaa itseltään paljon. Myöskin Antti Ojan sivulla on vahvaa tekemistä ja Antinkin vahvuudet on ihan jossain muualla kuin noin helpoilla laduilla, niin sitä taustaa vasten, varsinkin Davosista, odotan, että Antti Ojan sivu olisi se, joka osoittaisi näistä uusista suomalaisista, että on valmis jopa tulevaan olympiakoneeseen. Näillä mietteillä nyt Suomen Cupin jälkeen ja nyt sitten kunnon keimit alkaa ja ruvetaan ottaa miehistä ja naisista kunnolla mittaa.